Ai moi! Miten sulla menee? Väsyttää ihan sikana. No. En nukkunut koko viime yönä yhtään. Miksi? Kun jännittää se puhe niin paljon. Enkä mä kerinyt harjoitella, kun mulla oli eilen päänsärky illalla. Päänsärkyä? Niin. Onko käynyt lääkärillä? En. Ei. Mä oon niin onnellinen. Mä oon niin onnellinen, kun meillä on taas se puhe. Jos mä harjoittelin siihen. Ja sit mä harjoittelin. Mut sä et harjoitellut. En. Sitten En mä pystynyt. Laitoin Kerennyt. hiuksetkin kiharille. Huomenta. Mitäs täällä? Valmistaudutteko te jo puhetta varten? No ei mun tarvi enää valmistautua, mä harjoittelin eilen jo niin paljon. Niin, sä oot semmonen luontainen esiintyjä, että Niin käytäs... äitikin sanoo mulle. Niin, sä käytät niin ääntäs hyvin ja otat luokan haltuun, että sulla ei oo mitään ongelmaa tän kanssa. Mites Santra? Sä näytät vähän väsyneeltä. No kun en mä oikein saanut nukuttua viime yönä, kun jännitti tämä päivä. Oot sä harjoitellut yhtään? No kyllä mä yritin eilen, mutta kun mulla rupesi oikein päätä ja mahaa eilen. Se jäi sitten vähän lyhyeksi. Nää on näitä tekosyitä taas sulla, että viimeksikin sä mumisit siellä, että et ees käyttänyt ääntäs kunnolla. Et yritä nyt ees tällä kertaa puhua kuuluvalla äänellä, että menis hyvin, mutta tsemppiä. Maju, Esteradio vapaa. Mulla olisi esitelmä tästä huilusta ja mä oon soittanut huilua 4-vuotiaasta asti. Huilu on puolisoiti ja no mä voisin soittaa vähän teille malliksi. No niin, Santra. Nyt ois näytön paikka. Minä kerron teille näistä rytmimunista. Tää! Mulla meni hyvin tuo esitys. No ei kyllä, siis mua jännitti ihan hirveesti. Kädet oli ihan kylmät ja tärisin. Ainut oikeastaan, että soittaminen ei jännitä mua ollenkaan. Siltä se kyllä näytti. No hyvä. No tuliko sulla joku muistikatko siinä vai mikä siinä meni? Mä taas jännitti niin paljon ja sitten erityisesti jännitti, kun opettaja vielä sanoi siinä ennen esitystä, että yritän nyt edes puhua kuuluvasti, kun mulla on vissiin liian pieni ääni. Joo, mä oon tänne Essi kirjoittanut, että hyvä paketti, puhuit kuuluvasti ja olit luonteva. Niin kuin, ihan siis sanoisin, että 9+ luokan paras suoritus, että kyllä sä oot esimerkkinä muille, että mikä tää sun esiintymisen salaisuus oikein on. Kiitos. No, mä luulen, että se on toi harjoittelu. Että mä harjoittelen tosi paljon niitä puheita. Ja sitten mä tykkään käydä näytelmäkerhoissa ja muutenkin esiintyä ja harjoitella sitä esiintymistä, niin mä luulen, että se tulee siitä. Joo, mä oon kyllä sitä mieltä, että sun kannattais vähän niinku yrittää tsempata noita muitakin tällaisia näytelmäkerhoja ja muuta, että sä niinku yhdessä tekisitte, että no jatka kuule samaa mallia, että tässä. Kiitos, kiitos. Tuleeks Matti seuraavaksi? Eikö sä lopeta?